Mutta kun Pomeko-matkani alkaa huomenna, minua ei nukuta. Katso tämä video. For tonight, your ass is toast. You gotta be shitting me. Let's finish this. Oops. Kyllä. No, Pokemon, minä valitsen sinut. Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Saakeli tätä elämää! Auttakaa! Bulbasaur, minä valitsen sinut. Squirtle, tai Bulbasaur, tai Charmander, tai Bulbasaur, tai Charmander, tai Bulbasaur, tai Charmander, tai Bulbasaur, tai Slenamrush, mikä tahansa käy minulle, kunhan vain joku on minun kerjan paras. Aista anteeksi! Sam on herra Whitmoren paikallinen apuri ja mestari löytämään salattuja asioita, mutta tällä kertaa ne tuntuvat löytäneen hänet. Ja hän puhui siis raatelijakojoteista hiekkamyrskyssä. Mutta en tajua miksi. Some smack-talking fool's been saying Mr. T can't change the world of Warcraft. He ain't no computer hacker. Well, answer me this, suckers. How do you explain the Mohawk grenade? Oi kamalaa! Olen miettinyt tätä kauan ja hartaasti. Nyt olen varma siitä. Haluan Squirtlen. Voi että pitikin nukkua pommiin. Olen päättänyt, että uusi Pokemonini on Bulbasaur. Sen sai myös eräs aamuvirkku. No, ei se mitään. Koska minun valintani on Charmander. Varhainen lintu vie madon. Tai tässä tapauksessa Pokemonin. Ovatko siis kaikki Pokemonit menneet? No, olisi minulla vielä yksi, mutta... Minä otan sen, professori Oak! Mutta minun on varoitettava sinua. Se ei ole ihan tavallinen. Minun on saatava... No, olkoon sitten. So don't give me no back talk.